tiedä, kuuluuko tämä Aska sulle, koska sähän et ole varsinaisesti Annina huoltaja, mutta olette sä nyt kuitenkin geneettinen iskä. Kenen iskä? Annina tarvitsee matkalle ehdottomasti uudet luikkarit. Mihin matkalle? Kanadan matkalle. Se harjoitusleiri ja sitten on muutama näytös ja sitten on tietysti tämä Toronto-kisa, onhan tästä nyt puhuttu. Mitäs tämä tämmöinen matka maksaa? Ihan tarkkaa euromäärää, en tiedä. Mutta onko kukaan laskenut sitä ihan tarkkaa summaa, mutta siis onhan siinä, siinä on lennot, hotelli, sitten on lisenssit ja muut kulut, niin kyllä se sellainen 4,500 euroa on. Me ollaan varattu Chrisille 6,000 euroa kaikkinensa. Mut se on kyllä tosi kivasti. Et me käydään kattois valaita ja me käydään kattois Niagaran putous ja sit on vielä toi shoppailureissu kuule Torontossa. Eikä kaikkea tarvitse käyttää, voi tuoda loput takas. Niin just. Mut se olisi tosi kiva, että kaikilla olisi sama rahasumma, niin ei kellekään tulisi sitten sitä mielipahaa. Niin, mielipahaa. Niin. Voi jumala.